mutta ainakin Toyotaa sinne viritellään, ja koska Juha on ainoa, joka Toyotalla ilmoittautunut. Toyotan tarkoitin malli on Vöyli 70 ja en kyllä osaa sanoa, että mitäs kaikkea tähän on tehty, mutta kattoa vähän korotettu. Se lähtee Toyotan. Katsotaan, että tämä kovien nopeasti menee, että taitaa ei tainnut aivan pään päässä, vaikka näytti äkkiseltä, että se menee heittämällä päähän, on sitten siellä oli parikin ilmoittautunutta ilmoitti seuraston lamaa. Tällainen lakeiden maasta-autoilla. Nyt näyttää keulojen huomattavasti kevenemästä. Alkaa painoa tulla taka-askelille ja se vaan näyttää seuraavaksi pitkänä pitämällä. Toyota Mitsubishi, jotka aikaisemmin oli radalla, niin Mitsubishissa oli huomattavasti lyhyempi akseliväli ja se vaan pidemmälle koko ajan. Näin lähtee. Kyllä on voima. Mä sanoin, että kyllä taietaan mennä päähän, että heitetään. Kyllä sanoisin, jos suojelusta taas, kun tuo painolaatikko siirtyy tuonne vaunun etuosaan, niin siinä levy painaa aika tiukasti. Sieltä lähtee Kimmo liikkeelle ja nyt on pikkasen rivakaput tähän. Jatkuu aika hyvän näköisesti, mutta niin se vaan keula kevenee ja vauhti hidastuu. Ja Servolet on jostakin sitten, mutta Ari Repoko siellä nyt on sitten, mutta tämä kyllä nyt on varsinainen, ei tämä ole enää offroad, tämä on kyllä tämmönen, miksi tässä sanotaan niitä autoilla ajetaan muita autoja rikki, monsteri. No niin, nyt lähti Ari Mikko ja ei se pysäy, kyllä se täysveto on. Näillä